Järkyttävän piirteää maanantai-huomenta, rakkaat katsojat ja ystävät. Aivan oikein, kyllä, minä ostin huutokaupasta auton ja ihan näkemättä, kyllä, aivan järkyttävä homma nimittäin. Minä ostin, voin kertoa sen verran, että ostin japanilaisen auton huutokaupasta ja on, kuulkaa, sporttinen peli, voin kertoa. Mutta me mennään nyt hakemaan sitä. Mä pistän takin päälle, ystävä saapuu tähän ja antaa minulle kyytiä. Ja lähdetään hakemaan auto. Oh yeah, ja katsotaan sitten. Yes. Hyvä video. Mä otan itse nää rekisterikilpi. Kattokaa nyt mikä meillä on pihassa kylässä. Tää on kuulkaa oikein kunnon retroauri. Voi jesta se viekö. Aivan järkyttävän mahtava peli. Mistä näitä kuulkaa oikein sikiä? Ja siinä on kuulkaa takaspoilerikin. Aivan järkyttävä vehje. Ja oikein kunnon retrohaiuttimet tuolla. Kattokaa nyt minkälaisen auton kyytis mä oon. Siinä on siis käsiryyppy tässä vehkeessä oikeesti. Siis talon on kuulkaa joskus aikoinaan tehty autot kestämään. Nimittäin tuolla on kuulkaa mittarissakin 488 394 kilometriä. Ja aina vaan menee. Voi vitsi. Siis oikeesti, tässä autossa on vakkari ja tää oikeesti toimii tää vakkari. Siis aivan uskomaton vehje. Joo, siis elikkä mä oon nyt lähdin liikkeelle tällä autolla ja sitten kun me päästään maaliin, niin näette oikeesti, että mikä tää auto on. Mutta siis aivan järkyttävän hyvältä tuntuu siihen nähden, että ohjaus on todella hyvä. Kyyti on pehmeetä, mitään kolinoita ei kuulu. Auto on äärettömän hiljainen, ajoasento on meikäläisen kokoiselle todella hyvä. 5 vaihdetta, automaatti-ilmastointi, vakionopeuden säädin toimii, CD-soitinta löytyy ja kaikkia mahdollista. Mä pikkusen näytän tästä kuulkaa kuvaa teille. Aivan järkyttävän mahtava laite. Jotkut voi tunnistaa mikä tämä on, mutta ai että vieköön. Siis nämähän on tunnetusti aika tehokkaita varmasti ruostumaan, omakohtaisia kokemuksia kyllä löytyy, mutta siis oikeesti tää on, sanotaanko näin, että hintalaatusuhdelta on kohdillansa, koska tää on just leimattu. Tää on just leimattu vehje, kaksin renkain, kaksin hyvin alumiinivanteen, kitkarenkaat alla tuntuu olevan aivan tajuttoman hyvät. Siis mun on ihan pakko sanoa, että niinku takapuolituntumalta paras henkilöauto, mitä mä oon koskaan omistanut. Ja siis ihan oikeesti, aivan järkyttävä nautinto. Ai estas viekö. On se kuulkaa. Se on kuulkaa maksalaatikko siinä. Aivan järkyttävä. Ja antenni katolla. En ainakaan havainnut mitään ongelmia autolla ajaessa. Ihan hyvältä se tuntui tuo auto. Auto tuntui hyvältä. Mä siirryn tästä vielä kotiopäin, mutta mä halusin tässä vähän kuvata ja käydä katsomassa. Nämähän on kovia ruostumaan, mutta tosiaan täällä löytyy, että joku on joskus paikannut ja se on ruostunut vähän sen tuolta. Mutta tuolla allahan ne piilee näissä matsoissa ne kaikista pahimmat ruosteongelmat. Mutta kyllä, on se kuulkaa. Aika huippu tunnelma. Mitään jakoketjusta ei kuulunut mitään ylimääräisiä ääniä, eikä moottorista muutenkaan, se kävi aika tasaisesti. Olen siinä mielessä tyytyväinen tuohon. Ja tää sisusta oli kyllä mainio. Vaikutti ihan okolta. Nämä oven alareunatkaan ei ollut mitenkään muuten pahat, mutta niin kuin tyypilliseen malliinsa, niin täältä tuolta löytyy ruostetta. Mutta silti joka tapauksessa auton sisusta, kun autolla ajeloo, niin auto tuntuu uudelta ajettaessa ja mittaristot ja kaikki näyttää toimivan hyvin. Todella huippukuntoiset renkaat tuli autossa mukana. Siitä mä oon tyytyväinen. Alumiinivanteilla katsoin, kaikki renkaat näytti tosi siistiltä. Kattoverhoilu näytti todella hyvältä ja myöskin ovi.
näyttää olevan paikallansa. Täällä oleva takaovi ei ole ollenkaan kuulkaa niin paha kuin tuo etuovi. Ne on sellaisia nuo etuoven reunat, että katsotaan tuolta toiselta puolelta vielä, miltä siellä näyttää. Kun päästään tuonne kotosalle, niin katsotaan sitten tuonne moottoritilaan tarkemmin. Täällä on kuljettajan puoli on ihan hyvässä kunnossa. Täällä on, ainoastaan tuo yksi ovi on huono ruosteessa enemmän. Ja sitten mä tosiaan tiedän, että tuolla kynnyksessä on tullut katsastuksesta huomautusta tuosta ruosteisuudesta. Konetilassa näyttää tällaiselta. Täällä tuntuu olevan kaikki ihan siististi. Akku ei näytä olevan pahalta. Ainakin se on kunnolla kiinni. Täällä monesti vanhoissa autossa saattaa olla joku napa löysällä tai joku. Tämä on vähän niin kuin, se saisi olla jossakin paikallansa. Mutta muuten näyttää olevan kohtuullisen siistissä kondeksessa. Täällä ilmansuodattimen kunto täytyy tietysti tarkistaa ja katsotaan miltä hihina näyttää. Hihina näyttää ihan kohtuullisen hyvältä. Ei ainakaan tunnu mitään perstumia käsiin ja katsotaan tuolla näyttää ihan hyvältä. Ei mitenkään hirveän pahan näköinen, tuo kotelo suojaa paljon. Onko näissä muovinen imusarja? On. Toivottavasti on ok kondiksessa. Öljyn mittatikku. Täytyy melkein katsoa, kastaa tämä tikku tuonne ja katsoa, että onko täällä öljyt kondiksessa. Ai jestas, kuulkaa kun aivan järjetöntä, aivan järjetöntä meininkiä. Nyt tuntuu hyvältä. Ei ollut mitään ongelmia tosiaan, öljyt ja nesteet ja kaikki pysyy omalla puolellansa. Ja tässä on nyt tällä hetkellä, mä oon tankkauksen jälkeen ajanut 53 kilometriä. En oo huomannut yhtään mitään vikaa. Vikavaloja ei oo syttynyt, se on positiivista. Tekniikan puolelta ei kuulu mitään ylimääräisiä ääniä. Sen verran mä katsoin, että uudet jarrulevyt sinne on jossakin vaiheessa aika hiljan, varmaan alle vuoden sisälle vaihdettuna. Täysin aukoton huoltokirja löytyi tuolta. Elikkä autosta on uudesta lähtien täysin aukoton huoltokirja, mikä on erittäin hyvä asia. Mä oon todella tyytyväinen hankintaan. Tää oli todella edullinen hankinta mun mielestäni. Kaikki pelaa. Siinä se nyt on pihassa. Järkyttävän liukas piha oli muuten. Mutta kyllä se vaan kitkarenkaallakin pysähtyi sitten loppuviimeen. Mä ensin luulin, että nämä on jotkut nastattomat talvirenkaat. Mutta otetaan kuulkaa tavarat pois auton sisältä. Elikkä tarkoittaa sitä käytännössä katsottuna, että nuo renkaat tuolta veksi. Ai että, avataanpas kuulkaa. Tämä on hyvä, kun tämä takakontti aukeaa kuulkaa aivan suoraan eteenpäin tuonne. Niin tänne mahtuu esimerkiksi ruumiita ja vaikka mitä kuulkaa kuskattavaksi. Onko täällä sellaisia kiinnikkeitä? On täällä jonkinnäköiset kiinnikkeet kuulkaa. Tuo tuonne joku hilavitkutin ja tänne tuloo toinen hilavitkutin. Kas noin. Nyt otetaan kuulkaa nämä renkulat täältä pois ja katsotaan missä kondeksessa nämä oikein on. Näyttää ainakin todella hyvältä näyttää pinta ja renkaat on tämän näköiset. Eli tää on kuulkaa Champiro-merkkinen GT Radial 195-65R15. Jollekin voi sanoa, että ehkä, että minkälainen pintaluokka tällaisella on, mutta täältähän kuulkaa löytyy vaikka mitä. Täältä löytyy vielä toinenkin renkula. Oi, toinenkin renkula. Aivan järkyttävän hyvässä kunnossa. Ja ilmaakin oli. Tää on kuulkaa auton sisämatot täällä peräkontissa. En tiedä, onko näitä pestyt täällä vai mitä, mutta mä nostan nämä nyt ainakin pois täältä. Hei, ahti meinas mennä tuonne lohkolämmittäjän johto, mikä on erittäin hyvä asia.
kunnollinen harja. Sekin on erittäin hyvä asia, paitsi että siinä lukoo tollanen merkki. Täällä on pyörän pultit. Pyörän pultit, eli todennäköisesti tuohon alumiinivanteeseen tulee erilaiset. Katsotaan, onko täällä... Täällä on vararengas. Pieni vararengas. Järkyttävän pieni vararengas. Mutta ei se mitään. Otetaan nämä niin pois täältä ja otetaan tuolta vielä nuo lopukki takapenkillä pois. Majava yrittää täällä auringonvalossa jeesata meitä ja toivottavasti se ei mene tuonne autoon, koska mä en haluaisi, että se karvoittaisi tätä tilannetta aivan täydellisesti. Nyt se yrittää sinne ja tosta lähtee poistuminen käyntiin. Katsotaan, saadaan nämä renkaat tätä pois, niin pääsee vähän näkemään, että oliko nämäkin samankuntoisia. Kyllä täällä kuulkaa larke tai joku ihmemerkki renka näillä vanteilla, mutta hyvän näköiset on kumminkin nämä. Täältä lähtee tuo toinenkin takarengas vielä pois. Se on tuolla toiselta puolelta helpommin saatavilla. Meillä paistaa todennäköisesti aurinko aika pahasti nyt silmiin, kun mennään tuolta ottamaan tuota, mutta ehkä me selvitään tästä tilanteesta. Yövitään tänne tiloihin. Vähän se kuulkaa likaantuu jo siellä, kun on niin keväiset säät. Mutta siinä se on, kuulkaa. Ai. Täysin ehjän näköiset renkaat ja vanteet. Ei minkäänlaisia perstumia. Elikkä ihan hyvä siinä mielessä. Katsotaan vielä tänne takaistuimen kuntoa tänne taakse. Katsokaa. Tähän on, kuulkaa, aivan järkyttävän hienossa mallissa. Täällähän on, kuulkaa, ihan asiat hyvin. Ja tuosta kyllä täytyy kyllä sanoa, että tuosta kojelaudasta pidän kyllä erittäin kovasti. Aivan vitsi vieköön. Jestas. Oikeasti. Tässä ei oikeastaan ole mitään muuta sanottavaa kuin se, että auton ilmastointilaitteesta tuli aivan selvästi pikkusen semmoista tunkkaisuutta. Se oli ehkä semmoinen huono puoli. Mä luulen, että raitisilmasuodattimen vaihto on ensimmäinen operaatio sille. Ja sitten mä katsoin tosiaan, että nyt siellä oli hyvät nesteet, OK-kondiksessa öljyt. Mä en nyt aivan vielä vaihda öljyä tähän, mutta katsotaan missä vaiheessa. Ja mä pistän nuo renkaat ja ynnä muut talteen. Ja tilanne katsausta sitten myöhemmin, kun minä olen tällä autolla ajellut lisää, että kuinka se toimii. Ja kyllä, viinamikro meillä on tallessa, no problemos, mutta tämä tulee meille tarpeeseen, jos se nyt vain toimii ok. Yes. Se on kiitoksia ja morotuksia. Ja muistakaa pistää likeä, jos tykkäsitte tämmöstä seikkailusta. Hei hei!